niin, hyvää huomenta. Tänään tutustutaan aamusella heti tässä Mikon leipään. Eli näyttää siltä, että pääsin tekemään vaikka vähän limppua ja paistamaan sitä ja pakkaamaan. Katsotaan, saako mä minkäänlaista päästötodistusta tänään. Nähdään. Kiitos kun päästiin tulemaan tänne Mikon leipään. Nythän työpäivä aloitetaan normaalisti aamun kahvilla tai tauolla, vai aloitetaanko? No, eikä tässä täällä nyt tämmöiset vierailevat harjoittelijat voi aloittaa. Mutta kyllä. Eli työt aloitetaan normaalisti 3:30 aikaa yöllä? Joo, ensimmäiset tulee silloin sitten ensimmäiset leipurit, että taikinat aloitetaan silloin tekemään, niin tuoreena tehdään, niin siinä pitää aloittaa sitä aikaisin, että ehtii ensimmäiseen kyytiin sitten siinä kun 7 lähtee, niin ekat tavarat siihen sitten uunista pihalle ja pakattuakin vielä sitten. Eli lupasit, että tänään nyt aamun tunteena niin mä oon auttamassa pakkaamisessa, sitten mä pääsen vähän leipomaankin ja paistamaankin, ehkä enemmänkin paistamaan. Joo, paistamista ja pakkaamista, että siinä semmoista työnkuvaa on. Mikon leipä on ollut olemassa vuodesta 1982. Iso äitini ja isoisäni osti semmoisen pitkään Tampereella toimineen Eklundin leipomon ja siinä kaikki sotavuodet ja kaikki ne oli jollain sätki siellä sitten kuitenkin, että ei ollut niinku katkoksia siinäkään kohtaa sitten tuotannossa, että sitä samaa leipää on väännetty ja hevoskärryillä kuljetettu tuonne Pyynikin torille ja Tammelan torille ja muualle. Teillä on nyt montako henkilöä täällä kaikkinensa on töissä? Meillä on 12 nyt yhteensä. Että meillä on tässä tuotannon puolella on 7 täysaikaista leipuria ja sitten meillä on oma auton kuljettaja ja konsuletti ja sitten on 3 henkilöä tuossa kahvilassa. Eli ne niin kuin laitetaan vain näin, tosta noin sitten. Tuliks? Noniin. Täytyy vetää näin. Paina ja nyt. Ei, paina eka, sit vedä. Okei, selvä. Siinä on nyt se yksi tapa. Okei, kokeillaan. Painetaan eka. Näin. Sitten vedetään. Sä voit... Ei. Menikö se sitten? Meni. Ei. Sori, onnistu. Mitäs toivomuksia sinulla on niin kuin valtion suuntaan tai seuraavan hallituksen suuntaan? Mitäs tämä, kuinka tarkkaa on viranomaisten valvontajuttu, mitäs verotuksessa muussa? Niin, no siis ihan ensimmäisenä tulee tässä byrokratian vähentäminen ja se semmoinen järkevöittäminen siellä, että virkamiesten ehkä asennetta tähän niin kuin, että jos jotain koitan yrittää, niin se asenne pitäisi olla mun mielestä tässä sellainen, että tavallaan että helvetin hienoa, että miten me voidaan sua auttaa sillä, että sitä kautta eikä sitten sillä, että tullaan sitten osoittelemaan mitä on jäänyt tekemättä tai niin kuin, mitä olisi pitänyt tehdä toisin niin kuin jälkikäteen, vaan että just että neuvottaisi sitten niin kuin etukäteen ja jeesattaisi siinä prosessissa. Eli tällainen konsultoiva ote sitten. Niin, kyllä joo. Nyt tää tarvittaisi vielä tehdä, ja niin. Muistatko tehdä sen, eikä sanoa, että niin. Nyt sä unohdit sen tekemään. Niin, kyllä. Okei. Katos nyt, tässä on Niin. Vaikka kuinka yrittäis tehdä, niin
No niin, hyvät ystävät, tässä on nyt sitten palautekeskustelun paikka, että onko mulla edes jonakin vuonna mitään mahdollisuuksia tulla tänne kesätöihin vähäksi aikaa. Ilmeet kertoo kaiken. Ei välttämättä. Niin, työjohtaja voi siinä. No niin. Yllättävän näppärä oli, tai siis heti pääsi siihen homman jujuun. Tää on kyllä suuri yllätys. Kiitos kovasti. No niin, mä edes vähäksi aikaa pääset jonain kesänä töihin. Kyllä, no hyvä näin. Kiitos. Joo, ja meillä on noille työharjoittelijoille ollut tapana antaa sitten aina palkaksi leipä, niin tässä on tyylinäyte sitten sun omasta pakkauksesta. Okei. Tämmösenä. Että kaupahyllylle sitten Niin, ei ole että en olisi ehkä ihan laittanut vielä, että vähän on tällainen rypyllä, ettei ole ihan, mutta hyvä niin toi ensimmäinen versio, että kyllä, että siitä on hyvä aloittaa. Hei, kiitos teille kovasti. No niin, Oli kiitos. tosi mukava käydä. Kiitos. Kiitos menestystä ja hyvää kesää. Kiitos. Ihan mahtava juttu. No niin, limpulla mennään tää päivä sitten. Kiitos paljon. Kiitoksia. No niin, nyt me päästään. Tää oli ihan mahtava aamupäivä. Tuli hakattua ja paistettua ja tuloksena oli perunalimppu. Kyllä tässä pärjäili. Vallan mainiosti. Moikka!